No niin, morjesta moi taas kaikille. Täällä sitä ollaan, Espanjassa Mellorcalla. Eikö mikä tää oli? Menorcalla. Mellorcalla tuli ihan Mallorcasta. No, mennään katsomaan millainen on hotellihuoneemme. Tässä näkyy selvästikin makkari. Telkkari, voi katsoa sängystä kivasti. Aika tämmönen mukavan näköinen mesta. Ettei mitään, on aika iso TV. Sitten meillä on tämmönen keittiö, oma. Liedet ja mikrot ja sen sellaista ja ruokapöytä. Mitäs täällä on? Täällä on kaappia ja kassakaappia ja semmoista kaappia ja kassakaappia, perussetti, sitten olkkari, sohva ja vielä isompi TV ja sitten klassikkojen klassikko parveke. Joo, parveke ei oo terassi. Mitäs tää on kiinni? No niin. Tämmönen on tai meidän näkymät. Ai, oli meillä nää pihakalusteetkin. En huomannut. Mutta katsotaan sit myöhemmin mitä vastaan tulee mennä. Tässä nyt oli tää hotellihuoneeseen tutustuminen.